peli? Koko talo tärisee, kun sä pelaat sitä. Ai. Mut. Tää on niin hyvä. Joo. Haluatko sä kokeilla? Voisin mä. Se kuuluu niin hyvä. Noin. Tota. Saisinko mä sen nyt takas? Et tiedä, eikö sä näköjään pelaa? Nää mut. Ei sitten. Miten sä otat tätä? Mitä? Miten sä otat tätä? Mitä sä teit sillä? En mä tiedä. Se ei ota. Vie oman tytärsyönä. Ai. Siitä sait kun rikoit mun Guitar Hero.